Siis kyllä nämä pelaajat sellaisia velikuntia on, että heti kun ne huomaa jotain porsaanreikiä, ne rupeaa härskisti käyttämään niitä. Et hyvä, että otetaan pois ja sitten se, mikä kielto sieltä tulee, niin se lusitaan pois. Se on täsmälleen sitä kieltä. Heponiemi, kupari on siinä nokikka ja nostaa tämän ottelun avausmaalin. Aleksi Heponiemi, joka eilen liittasi 2 maalia IFK-verkkoon, kunnostautuu nyt syöttäjänä. Ja kupari lurittelee, kun 54 sekuntia on Helsingissä pelattu vierasjoukkueen 1-0 johtoon. IFK:lla oli todella ongelmia löytää siihen joku pelaaja siihen, mikä pystyisi Torellin paikkaan. Et ehkä se Lundeli onnistui siinä parhaiten. Nyt on kiekossa jälleen sitten Kärpät, ja siinä on paikka, eikä Jani Hakanpää tunne armoa. Numerot 2-0. Iso kokoinen puolustaja saa kiekon kuin tarjottimelle, ja kauden toinen maali vie oululaisvieraan ottelussa 2 maalin karkumatkalle. Kärpät pelaa kyllä hyvällä kolmikolla. Tyrväinen, 25 sekuntia 2 miehen ylivoimaa. Torell Eronen. Siihen keskustaloon ja se nyt Tyrväinen onnistuu ja kaventaa tämän ottelun. 1-2 numerot taululle ja IFK:lle jää vielä 1:18 ylivoimaa jäljelle. Toi on niin vaikea puolustaa, kun oot kolmella, niin toi on toi ohjaava kaveri, missä toi Tyrväinen on tuossa, kun se kiekko liikkuu ja pyörii tuolta. Ja sitä ei oikein voi, se on vaan jätettävä se. Ja se on Veskarille ihan myrkkyä, kun se nousee just tuon patia yli, kun sä vedät veen. Rask edelleen kimpussa, nyt tulee Torell tilanteeseen ja ruotsalainen kiekko. Erik Torell hakee itse maalin eteen, pyörällä kääntää ja nyt lähtee kupari vastaiskuun. Varakas puolustuksessa, kuparin potku, hidastus, laukaus ja ruusun torjunta. Jälleen tapahtuu Heponiemi. Sitten on siellä Torell jääpinnassa, pieni virveli on kainalossa, peli saa jatkua. Heponiemi, Hakanpää ja ruusun torjunta, siinä pyörällä ja kiekko maaliin! Irtokiekko jää ja paikalla on Mika Pyörälä ja numerot 1-3. 7:57 pelattu ottelun 3. erää ja Kärpät on 2 maalin karkumatkalla. Pyörälä aidokkaasti vielä jääpinnasta kääntää Lasse Kukkoselle. Kukkonen. Sitten laitaan siihen taklaa puolestaan Joe Finley. Kohteena Oskar Osala. Osala pelaa viivan kautta. Maalin taustalta homma lähtee liikkeelle, Kivihalme haastaa, kääntää ja kääntää vanhanaikaisen. Tämä alkaa olla IFK:n kannalta lopun alkua. 4-1 Kärpille ja maalin tekijänä puolustaja Teemu Kivihalme. Koko viisikko osallistui hyökkäyspelaamiseen ja silloin kun oma alueen pelaaminen vähän sekoi tuolla, niin tämä on tulos. Tuosta tulee pakki, tulee täältä vastaan, aivan loistava harhautus. Kaksi Finlia, Eroni jumittuu samaan miehen. Eroselle kiekko aloitusvoiton jälkeen. 7 minuuttia varsinaista peliaikaa pelaamatta. Kangasniemi tekee tilaa, liikkeellä laukoo ja laukoo kyllä komeasti kiekon maaliin. IFK 2 maalin päässä ja Iikka Kangasniemi kyllä ottelusta otteluun jälleen voidaan hänenkin panostaan nostaa. Hän rakentaa itselleen paikan ja kaventaa numeroiksi 2-4. Joo, toi liikkuminen mitä hän saa tuon kiekon kanssa, niin se nähdään tässä. Tuo tulee haasta. Sailio menee, eli Saivio luovuttaa. Siis mä tarkoitan luovuttaa, että se oli lähtemässä, että se antaa ton pakille. Eli pelataan alue tai laituri, mutta se päättikin tulla ja pakki ei tullut vastaan ja siitä on alue. Kyllähän toi nätti nosti tonne nurkkaan. Sen jälkeen Aleksi Mäkelä. Ei paljon Osalla liikahtanut, kun Kangasniemi yritti antaa taklauksen. Vähän epäsuhtainen pari. Koblicek! Rade Koblicek näyttää, minkälainen on brnolainen ranne. Ja se on juuri tämän näköinen. Kärpät siirtyy 5-2 johtoon. 2:51 kamppailua pelaamatta. Ja 3 maalia on jälleen eroa. Asialla Rade Koblicek.